se oli tosi imartelevaa ja se oli niin kuin todella hieno fiilis. Tiedettiin, että siitä tulee olemaan paljon hyötyä ja apua. Suurin hyöty on se, että me ollaan niin kuin varmistettu tämmöiset asiat, mitkä muuten olisi jäänyt hoitamatta. Tuossa hirveässä kasvussa ja kiireessä, niin nämä on ne jutut, mitkä yleensä jää hoitamatta. Ja siinä on aina sitten iso riski, että tulee yllätyksiä. Se, että ei tarvitse niin kuin, ensinnäkin, että ne jutut ennakoidaan, että niin kuin tehdään se lakityö etukäteen ja se juristityö etukäteen sen sijaan kuin sitten kun jo palaa. Se on paljon kustannustehokkaampaa tehdä etukäteen ne hommat kuntoon, kun ruveta sitten miettimään, että mitäs nyt tehdään. Kaikille yrityksille, jotka ei halua pitää omaa juristiarmeijaa tekemässä semmoisia duuneja, mitkä on jo kertaalleen tehty jossain muualla.